kertaa muistettiin, kun kaikki pakata, kun lähdettiin sillä 2 tunnin varoitusajalla. Ylileveä kuljetus. Niin on. Jäikö jumi? Mä en mahu siitä. Tuu sitä seuraavasta välistä. Yritetään etsiä semmonen yöpaikka, että mikä paistaa ilta-aurinko ja aamu-aurinko, että mahdollisesti tuossa 100 metrin päässä voisi olla. Linnut laulaa. Ei se enää kauhean kauaa paista. Ei. Ei paista. Tähän yöpaikka. Siihen väliin vetää ton. Niin no. Naru. Ja siitä sitten tänne. Joo, aamuaurinko nousee tuolta noin. Niin. Kato. Se on lyhyt. Ei muuta kuin uutta puut. Rakovalkee palaa ja muutama ylimääräinenkin puu siinä. Alkaa jo hämärtää.
katseleeko toi jalka kuvaa? Katsotaan missä se makkara on?